verkkokaupan kauppiasta. Tänään meillä olisi ideana askarrella tästä puunpalasesta, minkä päällä mä istun, niin hiukan pitkospuiden rakennusaine. Se on tässä odotellut jo sahausta hetken aikaa ja alkaa olla viimeiset hetket, että sitä saadaan hyötykäyttöön. Sahataan tää lankuiksi, käytetään tuommoista Alaskan Mill sahaa ja pistetään ensimmäistä leikkausta varten muutama kakkosnelonen tuohon kiinni ja sitten seuraavat menee pelkästään sille sahalle. Siitä tulikin valmista alle aikayksikön. Olen kerennyt jo valmiit lankut siirtää tonne rakennuspaikalle, mutta lisään muutaman stillin tähän videon perään siitä lopputulemasta, mitä siitä sitten tuli. Tän Alaskan Millin käyttäminen on yksinkertaisuudessaan suorastaan kaunista. Siinä ei tarvii ajatella, onko terä suorassa tai jääkö laipan jälkiä leikkuupinnoille tai mitään muutakaan. Sen kun keskittyy tekemiseen ja työntää. Leikkuujälki on priimaa ja lopputulos on priimaa. Ja nyt tuli todistettua sekin, että ei tarvii olla julmetun kokoinen moottorisaha, jotta näistä saa järkevää tuotosta. Mulla on tässä tämmönen 260 stiili ja toi puu oli semmonen 30-40 senttiä halkasi altaan. Vallan nätisti meni lankuiksi ja ei oikeastaan ollut mitään ongelmia. Näitä Alaskan Millejä toimitetaan Suomeen todella nopeilla toimitusajoilla sellaisesta verkkokaupasta kuin sawdust.fi eli sawdust.fi. Ja mikäli oot mitään harkinnut tekeväs omista puista, niin tämän työkalun avulla sä pääset keskittymään siihen tekemiseen ja voit unohtaa sen taistelun sen mahdollisen oman puutavaran tekemisen tiimoilta. Tällä se sujuu leikitä. Mun nimi oli Tommi, mä oon sawdust.fi verkkokauppakauppias ja tämmöisiä videoita tulee varmasti myöhemmin lisää. Voit myös laittaa kommentteihin alle, mikäli toivoisit jonkun käyttötavan tai muuten toisin enemmän esille jotain tiettyjä asioita näissä sahoissa. Ei mulla muuta kuin mars kaikki tilaamaan ja nähdään taas. Kiitos tästä ajasta.